much. I'm watching this. Noi vittu, ihan vitusti granaattia. Tähän kuoli joku vittu 7 kaveria. Mennään B:lle. He's on me! Bro, when I say on me, I mean he's on me. Tässä saa pisteitä. Tuu se hiilaa mut. Ei si. Oh come on. Vektori. Sen toinenkin. Sammut. Sinu tyyppi! Oh oh, you're dead. Et ollu. Ressaamut! Ressaamut topee! Onhan. Iso hätä. Iso hätä. Laitan Nikita vending machine kips toistari 2. Hei! Vittu, se tappoi mut siihen pihalle. Lähti karkuun. Lähti karkuun. Vuoressa. Press me!